Tervehdys. Sosiaali- ja terveysala on jatkuvasti otsikoissa lähinnä huolenaiheena. Mietitään, että mitä tässä oikein tapahtuu ja mitä pitäisi tehdä, joten ajattelin, että katastetaan vähän lyhyesti, että mistä tämä sote-alan muutos oikein koostuu. Ja mä hyödynnän tässä tarkasteluvälineenä tulevaisuuskolmiota. Olen itse huomannut, että se on tosi semmoinen yksinkertainen, mutta tehokas työkalu muutoksen ymmärtämisessä. Oli kyse sitten pienestä, vaikkapa jossakin yhdessä yksikössä tapahtuvasta teknologian tai toimintamallin käyttöönotosta tai sitten jostakin suuresta globaalista murroksesta. Ja tulevaisuuskolmiossa tarkastellaan sitä muutosta näiden kolmen erilaisen voiman kautta ja mennään näihin nyt sitten yksitellen. Ja aloitetaan tästä nykyhetken antamasta vauhdittamisesta. Eli tässä on kyse siitä, että minkälaiset asiat, niin positiiviset kuin negatiivisetkin, niin työntää meitä eteenpäin. Minkälaisia muutoksia meillä on tällä hetkellä käsillä. Ja kun muutoksesta puhutaan, niin ChatGPT ja muut tekoäly, viimeaikaiset kehityskulut, niin niitä ei voi olla huomioimatta, mutta tästä pidetään niin paljon puheenvuoroja myös ihan sote-kontekstissa, niin jätään siihen toteamukseen, että on tuonut jo muutosta ja tulee jatkossa tuomaan varmastikin monenlaista. Terveysteknologia sairaalassa työntää meitä eteenpäin. Siellä on VR- ja AR-teknologia, ratkaisuja niin siellä itse työssä kuin opetuksessa. On leikkausrobotteja ja muita robotteja, niin kuin logistiikka- ja lääkerobotteja. Toimenpidevälineet päivittyy jatkuvasti ja niin poispäin. Mennään lähemmäs kotia, niin siellä on nämä niin kuin palveluasumisessa hyödynnettävät terveysteknologiat, on avustavia robotteja ja älykkäitä hälytys- ja paikantamisratkaisuja, joiden käyttöönotto etenee ympäri Suomea ja niin poispäin. Ja sitten on tietenkin täällä ihan kotona on terveysteknologiaa ja hyvinvointiteknologiaa, etähoito, kotona asumista tukeva teknologia, niin kuin nämä lääkerobotit, ovivahdit, aktiivisuutta seuraavat sensorit, mutta myös se tavallaan ihmisten itse hankkima hyvinvointiteknologia, missä nyt on sitten vaikka niitä sormuksia ja mitä kaikkia. No, teknologian lisäksi se palvelun toteuttamisen tai palvelun tuottamisen mallit muuttuu. Meillä on esimerkiksi viimeaikaisina näitä yhteisöllistä asumista, moniammatillisia tiimiä, paluu näihin omaa tiimiaikoihin. Tietenkin myös se palveluiden vahva digitalisoituminen, mitä on vahvasti puskettu eteenpäin viime vuonna. Ja tässä syksyllä esimerkkinä nyt alkoi tuo yli 65-vuotiaiden valinnanvapauskokeilu. No, myös tämä demografian muutos puskee eteenpäin tai antaa vauhtia kehitykselle. Ikääntyneiden määrä kasvaa, syntyvyys on matalaa, saa nähdä mitä maahanmuuton suhteen tapahtuu. Näkyy esimerkiksi siellä henkilöstön saatavuudessa, mutta myös vaikkapa siinä, että se hoito keskittyy entistä enemmän kroonisiin sairauksiin. Yksinäisyyden kasvu, mielenterveyden ongelmien kasvu, oli kyseessä sitten oikeastaan minkä ikäinen vaan, mutta etenkin nuoret ja ikääntyneet. Asiakaskeskeisyys pakottaa muutokseen. Asiakkaiden tietoisuus omasta terveydestä on parempi. Niillä on ihmisillä uusia työkaluja omaa hyvinvoinnin seurantaa ja arviointiin. Muilta palvelusektoreilta saatu palvelu asettaa odotuksia myös sinne soteen palvelukokemukselle. Ilmastonmuutos ja luonnon monimuotoisuuden romahtaminen, täällä on huomattava määrä arvaamattomia seurauksia. Liittyy esimerkiksi näihin paikallisiin ympäristön muutoksiin, mutta myös ihmisten muuttamisen virtoihin ja mitä se tavallaan sitten tuopii tänne sote-puolelle. Kyberhyökkäykset on kansainvälisestikin kasvussa myös sosiaali- ja terveydenhuollossa hyvinkin monimuotoisia ja vaikutuksiltaan erilaisia tapauksia tämän suhteen. No, pitkään otsikoissa ollut sote-henkilöstövaje ja työuupumus pakottaa tai puskee eteenpäin keksimään ratkaisuja. Suoria haasteita tuottaa myös johtamisen haasteet, mitkä myös on ollut säännöllisesti sote-kentälläkin otsikoissa. Ja sitten viimeisenä eteenpäin puskevana voimana nostan tähän tuohon Suomessa tapahtuneet ja tapahtuvat palvelujärjestelmän muutokset.
hyvinvointialueet perustettiin 23 ja sillä on ollut ja tulee olemaan hyvin monimuotoisia vaikutuksia. Tiukka kulukuri ja säästöt vaikuttaa. Hyvinvointialueiden järjestäminen on varmastikin tässä kuitenkin muutoksessa. Esimerkiksi on keskustelu hyvinvointialueiden määrästä. Kunnat, hyvinvointialue ja sitten se valtiojännite jatkuu, kuten myös sitten se itsehallinnon ja ohjauksen välinen jännite jatkuu tässä. Ja katsotaan, mihin suuntiin se muuttuu. Palveluiden suhteen puhutaan strategioissa etenkin vahvasti se ennaltaehkäisyn puolesta, mutta painopiste on kuitenkin käytännössä siellä raskaammissa palveluissa. Sitten tässä on digitalisaation vahva käyttöönotto ja kehittäminen muun muassa tietojärjestelmien toimintamallien yhtenäistämisen laajemman tietopohjan kautta tarjoaa myös mahdollisuuksia vahvempaan tiedolla johtamiseen. Mutta hyvinvointialueiden suhteen se työ on vielä pitkälti kesken ja muutoksessa, ja toki aina varmasti pysyykin muutoksessa, mutta tämä joka tapauksessa tälläkin hetkellä niin työntää meitä vahvasti sitten eteenpäin. No, sitten päässään tähän seuraavaan teemaan tai seuraavaan voimaan, eli tulevaisuuden imu. Ja jos äsken tuossa oli niin negatiivisia kuin positiivisiakin eteenpäin työntäviä asioita, niin nyt puhutaan siitä, että minkälaiset positiiviset tulevaisuuskuvat vetää meitä puoleensa, minkälaisia visioita me nähdään paremmasta soteesta. Ja poliittisilla toimijoilla on hirveän suuri merkitys sille, että minkälaisia kuvia tulevaisuudesta maalaillaan. Ja tässä nyt voi miettiä, että minkälaisena Suomen tulevaisuus julkisessa keskustelussa näyttäytyy myös tälleen niin soteen näkökulmasta. Että onko meille tarjolla vaikkapa innostavia suuntia, mihin tätä sote-kenttää kannattaisi kehittää, että nyt kaikki talkoisiin ja nyt laitetaan kuule sote kuntoon ja tältä se mahtava uusi sote näyttää. Vai onko sitten enemmän semmoista kurja tulevaisuus, että koitetaan keksiä keinot, miten me pärjätään tässä vaikeassa ajassa. Genomiikan saralta meille tarjolla näkymiä ihan täysin uusista hoitomuodoista ja semmoista tosi syvästä yksilön ymmärryksestä. Voidaan hoitaa sairauksia, joille ei ole aikaisemmin voitu tehdä mitään ja niin poispäin. Sitten tulevaisuuden visioissa meillä on myös semmoinen nykyistä kehittyneempi ja kattavampi, puettava ja upiikki terveysteknologia, joka ihan jatkuvasti mittaa elintoimintoja. On verenpainetta mittaavia tatuointeja, hyvin monipuolisia testejä syljestä ja hiestä ja vessanpönttöjä, jotka seuraa mitä kulkee läpi ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja sitten kun tähän kylkeen laitetaan vielä ne älypuhelinten ja älysormusten ja kaulakorujen tuottama tieto, niin puhutaan ihan niin kuin älyttömästä määrästä siihen terveyteen ja käyttäytymiseen liittyvää dataa. Ja sitten kun meillä on se älyttömän suuri dataamassa, niin siihen kun tuodaan se tekoäly sitten umpeen, niin meillä on semmoinen tietynlainen lupaus täysin yksilöllisestä ja ennakoivasta terveydenhuollosta ja sosiaalihuollosta. Ja voidaan puhua vaikka niin digitaalista kaksosista ja henkilökohtaisista AI-apureista ja ennakoivista sote-palveluista ja niin edelleen. Visioissa siintää myös tämmöiset ammattilaisten kanssa yhdessä työskentelevät kobotit. Lisäksi voi miettiä, että mitä viimeaikainen humanoidirobottien esimarssi ja siihen liittyvät lupaukset voi tarkoittaa esimerkiksi kotona asumisen suuntaan. Teknologioista voitaisiin puhua vaikka iltaan asti, mutta jätetään tähän ja mennään muihin näkökulmiin. Taloudellisella puolella näyttäytyy tulevaisuuteen vetämänä vaikuttavuusperusteisuus, yksityisen ja julkisen puolen uudet erilaiset kumppanuudet ja sitten myös semmoinen taloudellisesti kestävä hyvinvointivaltio. Ja minusta nämä hahmotelmat on vielä vähän keskeneräisiä ja ne tietenkin ajassa muuttuukin, mutta kuitenkin on semmoisia, mitä niin olen ainakin näkevinäni. Ja sitten jos mietitään sosiaalisesta näkökulmasta, niin keskustellaan semmoista vahvemmasta ihmislähtöisyydestä, ihmisen oman aktiivisen roolin mahdollistamista ja tukemisesta paljon nykyistä paremmin. Ja tähän samaan tarinaan istuu esimerkiksi näkymät aktiivisesta ikääntymisestä, mitä tämä meidän aktiivinen ukki tässä kuvassa esittää. Yhteiskunnallisesti unelmoidaan tietyllä tavalla myös siitä, että sote-palvelut ja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen palvelut nivoutuu yhteen tukemaan kokonaisvaltaisesti hyvinvointia.
ajatuksena on, että esimerkiksi sosiaalisiin ongelmiin puuttuminen hyvissä ajoin heijastuu terveyteen positiivisesti. Ja tässä on nähtävillä semmoisia toisenlaisiakin sävyjä, jotka tuo sitten julkisten palveluiden lisäksi myös yhteisön tähän mukaan. Ja tavallaan nähdään se kokonaisuus myös niin, että sen asiakkaan ja potilaan lisäksi huomioidaan se hänen yhteisö ja ympäristönsä. Ja tästä päästään sujuvasti ympäristön näkökulmaan, eli tässä nyt yhtenä nostona tämä One Health-ajattelutapa, ja siinä tunnistetaan, että ihmisen terveys on sidoksissa sekä muiden eläinten terveyteen että myös siihen meidän kaikkien yhteiseen elinympäristöön. Ja siten esimerkiksi se sairausten ehkäisy, terveyden edistäminen, riskienhallinta ja niin edelleen vaatii eri sektoreiden välistä tiivistä yhteistyötä. Ja tämähän on vasta taas niin hyvinkin monenlaisia erilaisia tulevaisuuksia. Ja sitten vielä viimeisenä tulevaisuuden imu sisältää ajatuksen joustavammasta säätelystä, missä painottuu ehkä tämmöinen eurooppalainen yhteistyö, esimerkiksi helpompi monialainen ja monikansallinen yhteistyö, oli se sitten tutkimuksen tai innovoinnin tai vaikkapa ihan sen työn suhteen, ja sitten myös yhteiset terveysdata-avaukset, esimerkiksi tämä European Health Data Space. No, sitten päästään vielä siihen viimeiseen voimaan, eli menneisyyden painolasti. Ja nämä nyt on niin asioita, jotka estää tai hidastaa muutosta, jotka tuolta meidän niin historiasta tulee. Ja ensimmäisenä ei mitenkään sote-toimialaan rajoittunutta, mutta kuitenkin syvälle juurtuneet ajattelu- ja toimintamallit, jotka on paljolti myös tiedostamatonta, vaikuttaa ehkä sitä ongelman tunnistamistakin ja siten myös siihen tarttumista, mutta selkeästi niin hidastaa sitä uutta ja uudenlaista tekemistä. Sote-puolella on aika vahvana edelleen ammatilliset siilot, byrokraattisuus, riippuu tietenkin siitä ympäristöstä, missä toimitaan, esimerkiksi itsekin koulupäivystyksessä ja kotihoidossa ja sitten vuodeosastolla, niin nämä kaikki on aika erilaisia sitten tämänkin asian suhteen. No menneisyydestä vähän sitä painolastia myös tietoon ja tiedonhallintaan liittyvät haasteet, etenkin sosiaalihuollossa data on vielä rajoittunutta ja sitten yleisestikin sitä tietoa ehkä on aika paljon, mutta se ei kuitenkaan ole hyödynnettävässä muodossa. Ja sitten lisäksi se seurattava ja raportoitava data ei välttämättä tue sitä vaikuttavuusperusteista hoitoa, mistä tuossa aikaisemmin sanoin, ja sitten siihen liittyvää päätöksentekoa. Rahoitukseen ja ohjaukseen liittyy ihan tosi paljon painolastia. No, totean tässä nyt lyhyesti, että ohjaus pakottaa keskittyyn tiettyihin, ei aina hyvinvoinnin kannalta vaikuttavimpiin asioihin, varsinkaan pitkässä juoksussa. Ja sitten toisena nostona se toimialan kilpailutus ja pilotointikulttuuri hidastaa sitä uuden kehittämistä ja toimivien käytänteiden skaalaamista. Lakiperusteisena nämä sosiaali- ja terveyspalvelut tietenkin se niin tulee sillä lainsäädännöstä sitten semmoista hidastusta, mikä on toki niin kuin monesti hyvästä, mutta joskus myös pahasta. Ja viimeisenä nostona on vähän tämmöinen ehkä epämääräisempi, mutta tavallaan semmoinen menneisyydessä pitää pikkusen se rajoittunut näkemys siitä, että kuka niitä sote-palveluita oikeastaan voi antaa. Ja se vaikeuttaa sitä etenkin sitä sote-rajat ylittävää hyvinvoinnin edistämistä. Ja tämä ehkä liittyy jollain tavalla myös se ammattilaisen ja asiakkaan välinen suhde ja sitten sen hidas muutos. Mutta jos vähän lähtee summaamaan, tämä tulevaisuuskolmio tosiaan tuopii esiin näitä erilaisia muutosvoimia tai tuonne näkyville. Ja niin kuin tässä nyt nähtiin, niin aika paljon ja hyvinkin erilaisia tulevaisuuksia tässä avautuu. Ja tässä päästään tietyllä tavalla siihen ennakoinnin tai tulevaisuustyön ytimeen. Eli kun tuodaan ne muutokset näkyville, niin päästään vähän pohtimaan, että no minkälaisia tulevaisuuksia kohti me oikeastaan haluttaisiin päästä ja minkälaisia me haluttaisiin välttää, mitä siihen niin pitää tehdä, että päästään niitä toivottuja tulevaisuuksia kohti ja kenen kanssa näitä valintoja tehdään, ketkä sinne keskusteluihin pääsee mukaan, ketkä ei, minkälaisia kyvykkyyksiä meillä pitää kasvattaa, että me päästään kohti haluttua suuntaan. Ja tässä oma ajatus on, että se tässä sote-puolella tuopi
tuopii sen niin sote-muutoksen systeemisen luonteen esille. Ja nämä koko sote-palvelut ja siellä toimivat ihmiset muuttuu. Meitä eteenpäin työntävät ja tulevaisuuteen vetämät voimat on aika toki teknologia on vahvasti sidoksissa, mutta myös sitten siihen, että miten se ihminen nähdään kokonaisuutena. Mutta sitten taas menneisyydestä tulee semmoista painolastia, mikä sitten sitä muutosta hidastaa ja vaikeuttaa sitä tavallaan sitä transformaatiota tai uutta tapaa toimia. Mutta mitä tämä sitten niin kokonaisuutena, tämä muutosten hahmottaminen mulle nyt kertoo? 3 tasoa lyhyesti. Työntekijöiden näkökulmasta, niin minusta tämä kertoo siitä, että se työntekijöiden ja osaaminen ja työtehtävät muuttuu. Teknologia kehittyy, yhteistyön toimijat, yhteistyön muodot muuttuu, suhde asiakkaisiin ja heidän oma ympäristö on muutoksessa. Ja tähän tarjoaa paljon mahdollisuuksia parempaan, mutta vaatii myös ammattilaisilta tiukkaa, vahvaa otetta siihen muutoksen ymmärtämiseen ja sen oman osaamisen vahvistamiseen. Sitten taas johtamisen puolella niin tulisi keskittyä siihen työnteon mallin kehittämiseen, ei esimerkiksi siihen laitteiden hankkimiseen. Ja ehkä laajemminkin se työn prekarisaatio ja muuttuvat odotukset työelämälle pakottaa näitä asioita tarkastelemaan. Eli ihan yksinkertaisesti sitä, että kuka tekee ja mitä tekee, miten tekee ja miten me saadaan nämä meidän arvokkaat resurssit parhaiten hyödynnettyä. Nykyrakenteiden ja toimintatapojen kriittinen tarkastelu on edelleen ajankohtaista, niin kuin tuossa nähtiin. Ja jotta ne resurssit ja kyvykkyydet saadaan vastaan tarvetta, niin tarvitaan semmoista vahvasti eteenpäin katsovaa ja uteliasta ja tutkailevaa otetta tulevaisuuteen ja sen mukana tuomii epävarmuuksia. Ja tässäkin, että pitää ymmärtää sitä muutosta ja viedä sitten eteenpäin sitä muutosta sillä niin kuin tietoisesti haluttuun suuntaan, eikä reagoida vaan eteenpäin. Ja päättäjien näkökulmasta taas tarvitaan vaikka mitä, mutta ehkä se niin kuin tärkeimpänä niin tuntuu, että tämä aika jotenkin suorastaan pyytää sitä semmoista houkuttelevien tulevaisuuskuvien yhteistä rakentamista. Eli niitä visioita, mitkä vettää meitä eteenpäin. Ja tarvitaan myös keskustelua niistä arvoista, jonka pohjalta sitä erilaista sote-tulevaisuutta rakennetaan. Mutta tämä oli tämmöinen pikkuinen alkupala tähän kiehtovaan teemaan ja jatketaan tästä keskustelua ja syvennyttää muutokseen eri osa-alueisiin tästä pala kerrallaan. Kiitoksia mielenkiinnosta ja heissä oli